Oho! Kantaako Pyry toisen? Pyry auttaa vähän lahjoja. Kato! Noin monta kassia! Vau! Se meni varmaan kuule pukkia etsimään. Jakaako pilvistä? Kelle tulee? Enkäs auttamaan. Pyry, laitapa yhteen kasaan sitten. Yhteen kasaan, sit avataan vasta sen jälkeen. Pyry, tuu tänne sohvalle laittaa se. Pyrylle. Esa auttaa. Pyry, Joo. laita sun tähän reunaan vaikka. Pyry. Hei, tää on koko perheelle. Koko perheelle. Kiitos. Hei. Siinä lukee. Minulle. Laita sun vaikka tonne ukin viereen. Toho. Laita sinun sinne. Onks tää sun vai? Pilville iloista joulua. Iso sisko auttaa. Rauti heijää, että sä mene jos pukki vaikka ei. Ai. Kerä Pyry siihen sohvalle sun laaja. Pikkukakki. Katsotaan. Missä Karja on? Kamille. Mummille. Ei kun äitille. Meidän äitille. Se vaan, me jaetaan Pyry lahjoja, sit katsotaan se Karjärven varmaan tulee kohta. Kenen se on? Tää on Pyrylle. Mitä siellä? Aamen perusteella. Mikäs? No niin, katopa Pyry mitä siellä on. Kuka se on? Hyvää joulua mummo ja pappa. Joo, mummo ja pappakin vähän auttanut pukkia. Pyry hei, meipä auttaa pukkia nyt vähän jakamissa, avataan sit sen jälkeen. Sinulle. Kiitos. Tää oli Pyrylle. Tää tos lukee Pyrylle. Taas sinne sohvalle. Mikä Pyry se sun kanssa oli? Laita ensin kaikki sinne. Aha, ukki. Pyry, onko sulla tossa? Laitapas vai missä sulla on Pyry? Tässä on. Siinä iso. Ketä kelle se on? Minulle. Niin. Laita tää ukin viereen sulle. Pyry hei, älä avaa vielä, avataan yhdessä sit kaikki. Yhdessä kaikki avataan, joo. Pyry, mene ottaa tonne vastaan. Älä rupea aukaiseen, hei, Pyry. Pyry. Eikö sä saa katsoa niin? Jaetaan ensin, jaetaan ensin. Tää ensin niin kuin viime vuonnakin, et sä muista, kato. Muuten ne menee roskien mukana vahingossa, hei. Aamen perusteella on sun Kelle se Kari. on? Se on Pyrylle. Mitäs siinä on? Pilville. Sinulle. Kiitos, kiitos. Perusteella. Laitako minä sitä? Laita siihen, se on oikein hyvä paikka. Kiitos. Se kelle se on? Mitäs siinä oikein? Mummille? Aha. Tää oli mummille. Mäkin on ollut noin kiltti, kun se on saanut Pilville vai? Kiitos. Onks tää nyt? Katoppa kelle se on? Iso paketti. Onpas se paino. Kunnalle. Ja siinä lukee jo. Mitä siinä lukee? Pidä paketista kiinni. No niin. Täällä ei. Kelle? Tässä varmaan. Täällä oli pari pakettia vielä. Tää on meidän yhteinen. Ai se oli kaikki yhteinen. Pyryn. Hei Pyry, kato Ei mitä kun vaan tossa meidän on. kanssa. Ai Pyry ja Pilvi. Ja pilvi. Hyvä. Ja kelle Mami. Kiitos. Äitille, tätä äitille. Kari. Pilville. Kelle se on? Laita Karin kanssa siihen viereen vaikka. Montako pakettia? Kelle se on? Mitä siinä lukee? Karille. Missä Karjen on pino? Laitetaan siihen. Tossa. Kelles toi Mä on? pidän sitä. Kato, kelle se on? Tää oli äiti Siinä pino. lukee pilvi. Hei, se on Kari. Kuka? Pyrylle. Pyry. Ei Okei. Kelle tää? Laitetaan tänne kasaan. Kelle se on? Pilville. Sulla on iso kasa. Iso. Joo, tässä on sun kanssa, eikö ole? Joo, tossa pöydällä on niitä Pyryn lahjoja. Ai siinä, on sun noin monta jo. Iskä. Joo, kiitos. Siinä on Siinä iskä. vasta 2 pakettia. Se lähti pukkia kattoa äsken. Minä.
sinne sisään. Onko se? Näytäpäs, mä katon. Ei siellä, siinä ei lue. Pitäis tuossa. Oi, kiitos. Katoppa. Kelles toi? Oho. Kuinka se tässä oikein tulee? Mites kyllä noin iso kasa on? Minä, kiitos. Kelles se on? Mummi. Vähän isompia ja pienempiä paketteja. Kelles tämä? Tämä No meidän yhteen. Avataan. Mä avaan sen. Onks- Vielä avaa. No, oliks kaikki lahjat jo pukilla? No niin, sanotaanko pukille? Katoppa Pyry siellä. Joo, tässä on Kelles se saksa. on? No niin, sitten sanotaan pukille, että heippa. Onko sä tukki Mennäs syliin? kuvaan nyt. Meillä on Vilmi tonne noin pukin kanssa, niin otetaan kuvia sitten. Ottaa Krisiä. Nyt ei mummin kamera ei pelannut vielä. Otapa äiti kuva. No niin. Moikka! Onpa teillä paljon lahjoja. No niin, kuinka paljon te oikein saitte? Mistä oli jo? Niin, Pyry kattelee lahja. Mitäs sä sait? Noin. No niin. Pukki sai eniten. No niin. Pukkiko sai eniten? Hepen. Minun mielestä minä sain eniten. No niin. Joo. Sano, Tämä on No varmasti niin, pukille nyt hyvää matkaa. Tää oli Pukin varmaan sulkaisa, täytyy että niin. jatkaa Joo. matkaa. hetkinen. Ajaako Pyry? Mitäs lahjaa Pyry? Avaapa paketti. Mitä se? Yhden jutun. Tämä päällimmäinen. Kato. hei, meepäs kattoo Pyry, mikä se oli se iso paketti? Oliko sulla siellä saks? Äiti Täällä auttaa. on saksia, katsotaan sitä pikkupakettia ensin. No niin, Anna hei. innejä ja korpuloita.